No niin, nyt taas tuli valot. Ne ovat ehjät kerrankin. Viime vuonna ne sammuivat, mutta ei ole väliä. Siis, julistetaanko me nyt tämän voittajan vai? No, ei vielä. Ja minkäs sitten käppäilemään tuosta. Minä vaikka ensin. Kaikki esiintyjät lavalle! Kaikki esiintyjät lavalle! Ja mä. Myös vanhemmat. Me olemme Sinin vanhempia. Mihin voimme mennä? Te voitte mennä tuomariston viereen. Selvä. Ei alka nyt. Ei vielä. Minä olen Mimin tai no sisko. Sinäkin voit mennä sinne. Voit mennä heidän väliin. Minä tulen tähän. Tai vaikka nyt, voitteko mennä sinne? Tulen tähän. Vähän sinne. Minä voin tähänkin siirtyä, koska minun mielestäni. Tämä ei onnistu. Ei alka nyt. No niin, joo mahdun. Missä ei alkaa? No niin. Julis, ketäs teistä? No, minä voin tulla kertomaan. Minä kerron ketä. Minä. Tänään julistamme voittajan kilpailussa. Ja hetkonen, haen sen. Minä. No niin, kerran ketä voitti. Tällainen, täällä on Tyyny ja Pädi. Kerron ketkä häviävät. Emppu, Menkku, Werneri. Te hävisitte, te ette ole voittaneet. Te saatte lähteä. Tää ei häviä. Ei. No niin, voitte lähteä te 3. Nytten. Kerron voittajan. Julistan sen nyt. Se on Sini. Jee. Tää vielä Mehän voida ikinä missään. Oli koulussa sama aika, en minäkään voittanut. Ja yleensä aina Sini voittaa, koska Sinin vanhemmat opettavat hänet niin kiltiksi. Olen vieressä. Jups. Sinä saat tämän. Tää koko ajan vihaa. Ja toivoa koko ajan voittaa. Jee! Mä väittä tänne. Menkku. Ja sano. Mä muistan. Tämä. Pandy. Nella.
Rusetti. Inka. Toi. Emmi. Sinin isä. Sinin äiti. Emppu. Werneri. Leo. Ei. Olen. Ketäs olen? No. On Tuomali. Niin se on. Mä olen Tuomali. nyt vaikka Liian. Sini. Mimi. Mimi. Kaikki. Ja anna mulle.